Meillä on täällä vieraana studiossamme entinen painin päävalmentaja ja nykyinen Suomen olympiakomitean kamppailulajien lajiryhmän vastaava Pasi Sarkkinen. Tervetuloa. Kiitos. Niin Pasi, sä vastaat olympiakomiteassa kamppailulajeista. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No käytännössä vielä vähän laajennettuna mulla on kamppailu- ja voimailulajeja. Kaiken kaikkiaan tällä hetkellä 8 on olympiakomitean tukiohjelmassa. Ja yhdessä näiden lajien keskeisten toimijoiden, valmentajien ja muiden henkilöiden kanssa sitten kehitetään heidän huippu-urheilutoimintaa. Et se on tavoitteena, että lajeilla toiminta kehittyy, menee eteenpäin ja meidän tuki kohdentuu oikeisiin paikkoihin, huippujen valmentautumiseen, että heillä on paremmat mahdollisuudet menestyä kansainvälisesti. Olet itse kokenut painia ja myös valmentaja. Miltä tuntuu katsoa näitä EM-kotikisoja täältä katsomosta käsin? No kyllä jännää hommaa se on, että kyllä se omalla tavallaan katsomossa on kaikista kuumimmat paikat, että se fokus on niin selvä, kun on tuolla urheilijoiden kanssa valmistautumassa kilpailuun ja siinä on koko ajan työtä ja tekemistä ja ei siinä sillä tavalla ehdi jännittämään. Että kyllä melkein tuntuu, että katsomossa kaikista jännittävintä. Eli näin on mukavempi. No, totta kai. Kaikki aikanaan. Meillä on tällä hetkellä niin ammattitaitoinen ja loistava valmennustiimi tuolla takana, että saa olla todella niin kuin tyytyväisin mielin seurata toimintaa. Kiitoksia. Puhutaan myöhemmin tästä valmennuksesta ja sen tärkeydestä. Nyt kuitenkin lähdetään kertaamaan tämän päivän suomalaistapahtumia. Petra Olli paini siis 3 ottelua 58-kiloisten sarjassa ja menestyksekkäästi voitti myöskin 2 ensimmäistä otteluaan. Ensimmäisessä ottelussa Petra kaatoi Puolan Katarzyna Michalakin, mutta nyt kuitenkin lähdetään katsomaan Petran toista voittoottelua Unkarin Mariana Sastinia vastaan. Niin Pasi, miltä se Petran painiminen tässä ottelussa näytti? No tämä oli erittäin kova ottelu alusta asti ja unkarilainen on selvästi rutinoituneempi ja fyysisesti vahvempi ennen kaikkea tuolta käsistä ja kyllä tämä oli Petralta todellinen taisteluottelu. Niin, vastassahan oli siis hallitseva mestari tässä painoluokassa. Kyllä. Viime syksynä Budapestissa tämä unkarilainen voitti maailmanmestaruuden kotimatollaan ja varmasti tuli tänne myöskin mestaruus mielessään. Nyt tässä nähdään tilanne. Kerrotko meille, mitä siellä tapahtuu? No siinä oli Petran hyökkäys tuonne jalkaan, mutta ei kuitenkaan ei päässyt riittävän pitkälle ja kun tilanne pysähtyy, niin sen jälkeen tuomarit komentaa pystyyn. Siinä ei kummallakaan ole enää mahdollisuutta pistesuorituksiin. Tosissaan otteluhan päättyi siis tasapisteen 2-2, mutta Petralle myönnettiin voitto. Kerrotko vähän säännöistä? No joo, siis tässä tuli aika vähän tapahtumia. Tapahtumat tässä tapauksessa oli molemmilla tuli yhden kerran saivat vastustajan hallintaan tuonne mattoon ja ne olivat 2 pisteen arvoisia suorituksia, mutta koska Petra onnistui tässä suorituksessaan myöhemmin, niin eli viimeinen piste on silloin ratkaiseva, jos suoritukset on tasan. Mutta jos toisella on korkeampi arvoinen suoritus, niin se on menee etupäässä ohi. Mutta tässä suoritukset oli tasan, mutta Petralla viimeinen suoritus. Nämä on sellaisia asioita, jotka hieman tekevät joskus yleisölle vaikeaksi. Mutta esimerkiksi tuolta taululta näkee kyllä loistavasti, että jos pisteet on tasan, niin se ottelija, joka johtaa, niin hänen pisteet on alleviivattu. Aivan. Mitkä sä koet, että oli nimenomaan tässä ottelussa Petran vahvuudet? No, tietysti ennakkoluulotonta oli toi yhden kerran päästi pahasti tuon unkarilaisen yhden käden kautta tulemaan tuonne taaksemenoon ja oppi siitä virheestä eikä päästänyt toista kertaa enää vastaavaan sidontaan. Ja sitten pystyi taistelemaan sieltä yhden riittävät pisteet. Ja sanotaan, että tässä oli pari sellaista todella pahaa tilannetta, jossa oli lähellä, että unkarilainen olisi voinut ratkaista ottelun, mutta taitava painija selviytyy niistäkin. Tässä oli yksi sellainen. Oli todella vaikea tilanne. Petra
jäi hieman pystyyn siinä tilanteessa ja unkarilainen pääsi jo aika hyvään otteeseen. Ja tässä on sitten ottelun loppuhetket. Mitä tässä tapahtuu? No tässä rupeaa olemaan jo peli selvää, että kyllä tässä kohti Petra häviää erittäin harvoin otteluita ja pitää varmasti vaan oma asentonsa ja tasapainonsa kunnossa. Nämä viimeiset otteluratkaisusekundit on varmasti ottelijalle hyvinkin piinaavan pitkiä. Kuinka hyvin painijat itse tiedostaa paljon aikaa tässä kohtaa jäljellä? Kyllä ne tietysti yksilöiden välillä on jonkun verran eroja, mutta aika hyvin on selvillä, mutta kyllä siinä myöskin toi kulmalta tulee koko ajan ohjetta, että kyllä sieltä vähintään 5 sekunnin välein annetaan tietoa. Et siinä on joskus on käynyt sillä tavalla, että painija on kääntynyt katsoa pistettä tai tuonne taululle, että paljonko on tilaa ja silloin on tullutkin toisen hyökkäys ja sellaista virhettä ei saa päästä tapahtumaan. Kyllä, 2 voitokkaan ottelun jälkeen Petralla oli myös 3. matsi aamupäivällä. Mennään katsomaan Petran otteita Venäjän Valeria Koblovaa vastaan. Niin, minkälainen matsi tämä oli? Tässähän otteluhan päättyi aika selvään tappioon. Joo, tässä tuli sellainen juttu. Otteluhan oli itse asiassa niin kuin erittäin jännittävä. Lopussa se sitten ratkesi, koska Petra joutui hakemaan riskillä suorituksia. Ja venäläinen oli aikaisemmissa otteluissa erittäin aktiivinen ja tehokas ja taas sitten tässä Petra-ottelussa niin hän teki kaikki suoritukset vastahyökkäyksillä Petran suorituksista, eli oli kyllä hyvin analysoitu Petran vahvuudet ja otettiin todella hyvillä vastahyökkäyksillä pois, että oli vakuuttava tämä venäläinen tässä. Kuinka tärkeää tämä on, kun sä mainitsit, että otetaan vastustaista niin sanotusti selvää ennen ottelua? Kuinka paljon tämmöiselle taustatiedolle on aikaa ja harjoittelussa? No se on tätä päivää. Kaikki maailman huiput skautataan tosi tarkkaan ja sen takia myös se vaatii myös urheilijoilta, että täytyy pystyä uudistumaan omassa tekemisessään jatkuvasti. Eli kyllä siinä tämmöiset vahvuudet otetaan. Sitten vielä opitaan tuossa tilanteessakin, että jos kerran tulee joku tilanne, josta vastustaja on jo meinaankin päästä hyökkäämään hyvin, niin sitten, että seuraavalla kerralla reagoidaan siihen tilanteeseen eri tavalla. Näissä tilanteissa, missä Petra pääsi jo aika syvälle tuonne jalkaan, niin venäläinen osoittaa niin kuin voimansa ja tasapainonsa, että hän aika rauhallisesti loppujen lopuksi puolustautui noissa. Eikä Petralla ollut mahdollisuuksia viedä loppuun noita hyökkäyksiä. Loppuko Petralta paukut niin sanotusti, kun tässä oli aika kova kisa rupeama alla? No pikkusen tietysti venäläinen pääsi helpommalla tähän vaiheeseen, tähän semifinaalivaiheeseen. Ja tässä Petran täytyy jo ihan haki tuolta ylhäältä sidontaa ja toi tuli niin pystyssä asennossa, että venäläisellä oli aika helppo viedä tuo, mutta täytyy ottaa riskejä, koska muu ei auttanut ja tässä peli on menetetty. Mut kyllä siinä varmasti jonkun verran tuntui se kova unkarilaisottelu alla, mutta en mä usko, että Petra on yleisesti ottaen viimeisellä minuutilla armotettu taistelija. Että en mä koskaan nähnyt hänen otteluissaan, että hän sillä tavalla väsyisi, ettei pystyisi tekemään suorituksia ihan viimeiselle sekunnille saakka. Petralla kuitenkin ikää vasta 19 vuotta, eli missä sä näkisit, että olisi Petralla kuitenkin kehitettävää vielä? No, hänhän on tietyllä tavalla niin nuori urheilija vielä, että siis vuosien kova rutiinoitunut harjoittelu, kovuutta tulee lisää koko ajan, että ei tarvitse millään osa-alueella erityisesti parantua, vaan vähän kaikilla osa-alueilla tulee kovuutta lisää. Että se on jo riittävä, että hän varmasti on terveenä pysyessään ihan maailman ehdotonta eliittiä tulevina vuosina. Tämä terveenä pysyessä oli hyvin sanottu, nimittäin myöskin loukkaantumisista puhutaan tämän illan studiossa. Nyt kuitenkin otetaan tähän väliin pieni mainostauko ja sitten jatketaan.
Ja tervetuloa vielä uudestaan tänne Tikkurilan Trio-areenalle. Täällä siis suora live-studio täällä hallin yläkulmassa. Laura Kyntölä ja Manu Myllyaho studio isäntänä ja emäntänä. Meillä on täällä vieraana siis entinen huippuvalmentaja sekä olympiakomitean kamppailulajien lajiryhmä vastaava Pasi Sarkkinen. Menikö titteli oikein? Ainakin sinne päin. Aivan, sulla on pitkä ja komea titteli. Tuossa käytiin jo vähän suomalaisia otteluita tältä päivältä läpi ja mennään sitten seuraavaan otteluun, joka ikävä kyllä jäikin sarjanne Savolan ainoaksi otteluksi. Hän paini tänään 48-kiloisten sarjassa venäläistä Nadeja Fedorovaa vastaan ja mennään katsomaan, kuinka siinä kävi. Niin Pasi, miltä sarjainen otteet näyttävät? No kova taistelumatsihan tämä oli. Todella tasaista vääntöä ja ihan sinne viime sekuntien ratkaisun saakka. Mikä tässä sitten ratkesi venäläisen hyväksi? No, hieman vahvempi venäläinen oli noissa vääntötilanteissa. Sarjanne on aika ulottuva painija tähän painoluokkaan ja nyt sattui sillä, että venäläinen oli vielä ulottuvampi. On todella pitkät raajat ja aika vahvakin oli noissa ääriasennoissa, eli kun pääsi kiinni sidontaan, niin aika voimakkaasti pystyi pitämään otteen kiinni. Miltä muuten näyttää sun kantilta nyt naisten taso tällä hetkellä, kun saatiin naiset mukaan arvokisoihin? No kyllähän naispainia tietysti sanotaan, että taso laajenee, on monessa mielessä laajentunut koko ajan ja kun mennään maailmanlaajuiseen tasoon, niin Japanihan dominoi naispainia. Aasian maista varsinkin Kiina ja Mongolia on todella kovia tekijöitä. Jenkit, Kanada. Etelä-Amerikasta tulee todella hyviä, yllättäviä, vaarallisia painijoita ja sitten Eurooppa tietysti on edelleen ehkä yksittäisenä maanosana kovin. Tuosta jäi äsken ennen mainoskatkoa mainitsematta, että tosissaan Petra Olli ottelee tänä illan pronssiottelussa. Mitkä siellä on nyt sitten Petralle tärkeimmät täkyt tähän illanotteluun? No, varmasti valmentajat on analysoineet hyvin tarkkaankin tämän saksalaisen vastustajan, mutta mikä minulle jäi mieleen tuosta aamupäivän otteluista, että saksalaisen matseissa tuli aika paljon pisteitä. Eli hän on varmasti suorituskykyinen, mutta myöskin sitten painii aika avoimella tyylillä. Eli siinä hän hakeutui tilanteisiin aika aktiivisesti ja sitten katsottiin, että kumpi heittää. Ja välillä heitti saksalainen ja välillä vastustaja. Että eiköhän lähetä siitä, että nyt iltapaineessa niin heittää suomalainen. Kyllä, myös miehet ovat painineet tänään. Päivän ainoana suomalaismiehenä nähtiin Molskilla Jere Heino. Heino otteli 2 ottelua painoluokassa 97 kiloa vapaapainisarjassa. Ensimmäisen matsinsa Heino hävisi venäläistä Abdusalam Gadisovia vastaan ja toisessa ottelussa vastassa oli saksalainen William Hart. Mennään katsomaan, miten se matsi William Hartia vastaan meni. Niin Pasi, minkälainen ottelu oli? No, ottelu oli tasainen. Alussa saksalainen hallitsi ja kyllä siinä Jerelläkin oli hetkensä. Lähinnä siinä toisen erän alkupuolella niin oli muutamia todella hyviä hyökkäyksiä ja kyllä minun mielestä 19-vuotias nuorukainen taisteli erinomaisesti tämä ottelu. Kyllä otteluhan säilyi varsin tasaväkisenä lähes loppuun asti. Joo, kyllä se sitten ihan siihen viime sekunneille sitten karkasi voitto ja pisteet oli tietysti tiukassa, että 1 pisteen Jere onnistui tekemään. Ja mitäs siinä tapahtuu?
No tuossa saksalainen pääsi tuohon aika helposti tuleen tuohon sivulle kiinni ja oli vetämässä linkkaria. Eli niin kuin päätä ja jalkaa nippuun ja Jeren piti sitten pomppia yhdellä jalalla ulos ja siitä tuli tuo viimeinen piste saksalaiselle. Se oikeastaan lähti siitä tilanteesta, että Jeren oli pakko yrittää. Haki voittoa kuitenkin loppuun saakka. Kyllä, valitettavasti Jeren painit päättyvät siihen ja häntä ei tänään illalla finaaleissa nähdä. Mutta vielä jännitetään suomalaisittain, kun Petra Olli on siis tosissaan pronssiotteluissa. Tähän väliin käydään jälleen pienellä mainoskatkolla ja sen jälkeen sitten jatketaan suoraa live-lähetystä täältä Tikkurilan Trio-areenalta. Todellakin studiossa edelleen vieraana Olympiakomitean Pasi Sarkkinen. Ja Pasin kanssa keskustellaan tänään aiheesta, joka puhuttaa painipiireissäkin tällä hetkellä todella paljon. Eli Suomessa tapahtuu tilastojen mukaan kansainvälisesti tarkasteltuna todella paljon nuorten urheilijoiden loukkaantumisia. Mistä tämä johtuu? Tilastoja minulla ei ole käytettävissä, eli tämmöisiä arvioita olen kyllä kuullut, mutta en ole tällaista tutkimusta itse nähnyt. Mutta sanotaanko sillä tavalla, että paljon niitä ainakin on ja aivan liikaa. Ja näitä syitä on pohdittu aika paljon tuolla erilaisissa asiantuntijaryhmissä. Ja kyllä se suurin tekijä on siinä, että meillä liian nuorena aloitetaan liian yksipuolinen valmentautuminen. Monipuolisuus perusta ei ole riittävässä kunnossa ja tämmöinen huoltava, elimistöä palauttava harjoittelu on liian vähäistä. Eli tulkitsenko oikein, että Suomessa ei osata harjoitella oikein? Niin, meillä on sellainen kulttuuri aika kovasta harjoittelusta urheilussa olemassa. En tiedä, onko kaikissa lajeissa, mutta ainakin näissä menestyneimmissä kamppailulajeissa. Ja varmasti pitää harjoitella kovaa, jos meinaa joskus huipulle päästä, mutta se, että harjoittelu täytyy olla ajoittain kovaa ja kuormittavaa, ajoittain kevyttä palauttavaa, ajoittain pitkää aerooppista, sitten erittäin anaerooppista, esimerkiksi painialla. Ja siinä on se koko vaihteluväli ja se rytmittäminen on erittäin tärkeää sen suhteen, että elimistö palautuisi seuraavaan harjoitukseen ja tämmöinen kumuloitunut väsymys niin ei pääsisi sitten liian pitkälle. Sulla on itselläkin ikävä kyllä kokemusta omalta kilpauralta näistä painionnettomuuksista ja myöskin urheiluvammoista sekä myöskin sitten valmentamistasolla. Miten sä oot kokenut, kun puhutaan ammattitason painista, millä lailla nämä on vaikuttanut, nämä loukkaantumiset? No siis kaiken kaikkiaan loukkaantumista on varmaan yksi suurin tällainen urheilijan motivaatio syövä tekijä. Ja loukkaantumiskierteet tuntuu, että mennään vammasta vammaan, niin siinä vahvinkin usko huipulle menemiseen rupeaa niin kuin hiipumaan tai ainakin vähenemään. No, meillä nyt on tietysti normaalisti sellainen mentaliteetti, että jos niin kuin Timon tapauksessa nilkka on loukkaantunut, niin siinä on silloin mahdollisuus treenata esimerkiksi ylävartaloa. Silloin hommataan maailmanluokan kädet, kun jalat on rikki. Eli tämä harjoittelu ei tavallaan pysähdy? Harjoittelu ei tietenkään pysähdy, harjoitellaan joka päivä, mutta se, että kun tärkeä kilpailu lähestyy ja siinä vaiheessa tulee niitä loukkaantumisia, niin se on vaikea tilanne ja se aiheuttaa tietysti myös valmennuspäälle todella paljon harmaita hiuksia, kun mietitään, että lisää vammaa ei haluta pahentaa, mutta kuitenkin jonkinlainen tuntuma siihen edelleen tekemiseen pitäisi säilyttää. Miten jos havaitaan tämmöinen selkeä loukkaantumiskierre, miten siihen lähdetään puuttumaan? No kyllähän meillä yritetään, että meillä olisi entistä paremmin ammatti-ihmiset, fysioterapeutit mukana treeneissä ja siellä tärkeimpiä asioita on tietysti se ennaltaehkäisevä toiminta, että tehdään niitä ennaltaehkäisiä harjoituksia silloinkin, kun ei ole mitään kipuja tai vammoja päällä. Että se on päivittäistä toimintaa ja oikeita liikkeitä, oikeaa aikaa, oikea määrä. Niin, sanoit, että Suomessa on vallalla tämmöinen kovaa harjoittelemisen ja ehkä jopa väärin harjoittelemisen kulttuuri. Onko
olympiakomitean tasolta lähdetty puuttumaan tähän kulttuuriin ja ohjaamaan harjoittelua parempaan ja oikeampaan suuntaan? Tuo väärin harjoitteleminen tietysti on aika kova termi, että jossain tilanteessa jonkun yksilön kohdalla voidaan ajatella näin. Ja varmasti kukaan valmentaja ei tahallaan valmenna väärin urheilijaa tai pysty tekemään vääriä asioita. Jäljestäpäin niitä on aina helpompi arvioida, mutta on tehty. Reilu vuosi sitten käynnistettiin olympiakomitean terveysohjelma, jossa lääkärit ja fysioterapeutit sekä ovat suoraan tekemisissä urheilijoiden kanssa, meidän parhaiden urheilijoiden kanssa, että myöskin kouluttavat fysioita ja lääkäreitä ympäri Suomea, jotka on näiden urheilijoiden kanssa päivittäin tekemisissä. Tämmöistä verkostoa rakennetaan. Eli paranemista myöskin, jos näin voi sanoa, paranemista on tulossa siinäkin saralla. No siihen uskotaan. Ja miten toinen, ehkä vähän kipeä aihe, eikä niinkin, ehkä herättää keskustelua, mutta ei välttämättä tarpeeksi, on myöskin eri kamppailulajien nämä painoluokkien, niissä pysyminen. Eli aika äärimmäisiin keinoihin joutuu välillä kilpailijat turvautumaan, että pääsee omaan painoluokkaansa ennen kilpailuja. Onko olemassa minkäänlaista myös terveellistä painonpudotusta näin kovassa lajissa kuin paini esimerkiksi? No, onhan siinä selviä lähtökohtia, että ensinnäkin kasvavien lasten ja nuorten niin painonpudotus on ihan mun mielestä täysin kielletty, että jos nyt aamupala jättää punnitusaamuna väliin, niin se nyt ei varmasti vaikuta vielä kehitykseen, mutta venäläisillä on sellainen sanonta, että jos pistää kasvavan puun päälle katon, niin se kasvaa kieroon. Ja sitten kun puhutaan aikuisista urheilijoista ja tavoitteellisesta urheilusta, niin se valitettavasti se on ihan arkipäivää, että painoja jonkun verran joudutaan pudottamaan. Se, että meillä lähtee pöytäliinatkin tässä vauhdissa. Minkä verran ja millä tavalla, niin se on varmaan se tärkein kysymys. Niin, missä vaiheessa näkisit itse, jos turvallista painonpudotustermiä voi käyttää, missä vaiheessa koet, että urheilija voi alkaa radikaalimpaakin painonpudotukseen ennen kilpailuja? Siis missä urheilijan uravaiheessa? Niin. No siinä vaiheessa, kun on niin kuin kasvettu täyteen mittaan ja sekä myös lihasmassan osalta, ei pelkästään pituuskasvun osalta. Ja lähtökohta on se, että aikuisella urheilijalla semmoinen 5% ei ole mikään painonpudotus. Se on ihan sama, ottaako sen nopeasti vai hitaasti pois. Se ei vaikuta suorituskykyyn, mutta sitten kun mennään sinne 10 tai yli 10%, niin sitten puhutaan jo sitten mahdollisista terveysongelmista. Onko tietoosi tullut tapauksia, jossa juniori-ikäiset lapset, painijat tai muut kamppailulajien harrastajat olisivat pudottaneet vaarallisesti painoa? No varmasti jotain tapauksia on, ei mulla siitä ole mitään tarkempaa tietoa, mutta että meillä kyllä nuorten maajoukkueen kanssa työskentelevät valmentajat pyrkivät ehkäiseen sitä sillä tavalla, että kun leirejä on lähes kuukausittain näille nuorille, niin käytetään ne vaakassa ja tiedetään, mitkä ne normaalipainot on. Ja jos se normaalipaino versus se kilpailusarja, siinä on liian iso ero, niin silloin kyllä otetaan yhteyttä myös henkilökohtaiseen valmentajaan ja sanotaan, että olisiko tässä kuitenkin kehittymisen kannalta järkevää ruveta menemään seuraavaan sarjaan. Että melkein kaikille niitä seuraavia sarjoja riittää. Se on hyvä kuulla, että näihin asioihin puututaan myöskin junioritasolla ja myöskin äärimmäisen tärkeää. Vielä ennen avajaisseremoniaa mennään katsomaan kooste tämän ensimmäisen päivän kisapäivätapahtumista. Jännittävä päivä meillä oli tänään. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen tänne Tikkurilan jäähalliin. Todellakin jatketaan Pasi Sarkkisen kanssa vähän painista ennen kuin päästään tuonne avajaisten vauhtiin. Pasi, tänä iltana finaaleissakin tai pronssiottelussa otteleva Petra Olli on todella suuri lupaus suomalaiselle painille. Miten muu taso suomalaisessa painissa näyttää? Minkälainen on suomalaisen painin tulevaisuus? No kyllä painissa lahjakkaita nuoria urheilijoita on. Ei mitenkään pilvin pimein, että ei niitä niin kuin pois potkittavaksi asti ole, mutta niin kuin monta potentiaalista tyyppiä, jotka ovat jo osoittaneet, että
he ovat valmiita itse panostamaan ja tavoittelevat kansainvälistä huippua. Kuinka iso asia se olisi, jos ajatellaan, että halutaan uusia urheilijoita lajin pariin, se, että jos Petra Olli tänä iltana nappaisikin pronssia? No, varmasti sillä on merkitystä kaikille painista kiinnostuneille ihmisille. Ja ennen kaikkea tietysti tyttö- ja naispainille sillä voisi olla, tai on varmasti vielä isompi merkitys. Että kyllähän semmoinen tilanne on, että paini vetää hyvin lapsia puoleensa. Laji on suosittu lasten harrastus, monipuolinen, antaa hyviä valmiuksia, mutta tyttöjä on toiminnassa mukana harmittavan vähän, että ehkä reilusti alle 10% kaikista harrastajista. Minkälainen on painin harrastajamäärä tilanne tällä hetkellä? Onko se nousussa vai kasvussa? Harrastajamäärät on varmasti kasvussa. Laji on kuitenkin vielä suhteellisen edullinen ja niin kuin sanoin, niin antaa hyvät valmiudet mihin tahansa urheiluun ja elämään yleensäkin. Eli ehkä laji nähdään vähän eri tavalla kuin aikaisemmin, että ei sieltä salin ovesta astele enää välttämättä 7-vuotias tuleva olympiavoittaja, vaan lapsi, joka haluaa hyviä liikunnallisia valmiuksia ja varsinkin semmoisia vähän vilkkaampia lapsia vanhemmat mielellään tuo sinne salille purkamaan energiaansa. Ennen kuin päästään virallisiin avajaisiin ja sen jälkeen sitten ensimmäisiin mitalipaineihin, niin katsotaan kuka täällä studiossa. Hän on siis näiden EM-kisojen virallinen kisamaskotti nimeltä Nelson ja tässä meni blondilla toimittajalla hetken aikaa tajuta, että mihin tämä Nelson oikein viittaa. Eli se on tosissaan, eikö ole painiote? Kyllä joo, se on. Siitä on olemassa 3 eri variaatioa, puoli Nelson, koko Nelson ja haka Nelson. Okei, koska mulla on sellainen muistikuva, että mun isoveli on joskus lapsena mua kiduttanut näillä eri Nelsoneilla. Olisiko mahdollista, että näyttäisit jotenkin kevyesti vaikka mulle, että miten nämä Nelsonit otetaan? Ei Nelsonia voi näyttää kevyesti. No näytä silleen hellästi, hellällä rakkaudella. No, puoli Nelsoni otetaan täältä kainalon alta ja tänne pään taakse ja vääntösuunta on nyt niin kuin tuonne päin. Ja tää oli puoli Nelsoni. Niin, ja koko Nelsoni on molemmat kädet ja tänne. Tää on hyvin tutuoloinen. Joo, se on vähän samanlainen kuin mikä Tarzan otti aina niistä apinoista, kun se halusi saada ne antautua. Aivan, ja tälleen mun itse asiassa isoveli tosissaan niputti, mutta mä en muistanut yhtään. No ton kyllä kuittaat vielä joskus. Ihan varmasti. Nyt tiedät, miten se vedetään. Nyt mä tiedän, miten vedetään. Paljon meillä on vielä aikaa virallisiin avajaisiin. Tosissaan käydään vielä pienellä mainoskatkolla ja sitten päästään jännittävään, nimittäin huikeata avajaisseremoniat on siis meille luvassa. Ja kiitoksia nyt vielä tässä kohtaa Pasille, kun pääsit tulemaan tänne studioon. Ja oliko niin, että sua nähdään muinakin päivinä täällä? Mahdollisesti. Kiitos, voi olla, että ei enää tämän iltaisen esiintymisen. Ai nyt riitti. Kiitoksia, käydään pienellä katkolla.